Edellisessä jaksossa Elonkerjuu vapautettiin vapauden vankilastaan ja he pääsivät nauttimaan jälleen makeasta rock'n'roll-elämästä ja nöyryydestä levyyhtiön piikkiin. Kunnes pinnan alla alkoi kuplia. Sinä on. Laakströmin Juha. Oot sä joku hurri vai? Ei kun lapualainen. Justi. Osaako laulaa? No en mä nyt tiedä. Tässä tuolla asia kyysee. No siinä olisi lapualainen mies meidän laulajaksi. Kyllä mä tuon tajusin, mutta on nyt näin hyvä kroppainen mies, niin eikö se ole aivan sama osaako se laulaa? Kossu vai missä? Sekä ettekin. Se on meidän mies! Susta kuulen Longstrumpo tuli nyt kovalevy laulaja. No niin. Longstrumpo. Ja niin löysi Elonkerjuu uuden nöyrän taiteilijan riveihinsä. Varoittako! Jolla oli vielä paljon opittavaa tullakseen viihteen kuninkaaksi. Mutta siitä enemmän sitten ensi kerralla. Eikä? Vai? Tuleks näitä lisääkin vielä? Vai? No vai nyt? Pitäisikö nää olla jotenkin tavallaan hauskojakin vai? Saatte hommata uuden speakerin näihin hommiin, minä en kyllä jatka.